Morjesta vaan, me olemme palanneet jälleen kerran elokuvan ekspertit, eli entiset pertit, tulevat Lambertit tai Camembertit, mutta nykyiset ekspertit. Ja kuten viime jaksossa puhuttiin Charles Bronsonista, Dead Fishistä, ja lupasimme, että tulemme hyvin pian takaisin, ja niin me teimmekin. Eli katsoimme tänään Dead Kiss-elokuvan. Plus sitten meillä on vielä toinenkin tässä, mikä paljastuu kohta tuota pikaa. You've never told me what you do. If you know what I do, you'll never want to see me. Tämä elokuva tosiaan sitten vuodelta 2018, ja tässä näyttelee semmonen äijä kuin Robert Kovacs, taikka toisaalta nimeltään Robert Bronzy. Mm. Elikkä mies, joka on tullut tunnetuksi näyttelijänä siitä, että hän näyttää hyvin paljon Charles Bronsonilta kyllä. Hämmentävän paljon kieltämättä. Paljon kyllä. Ja jonkinlainen tämmönen stuntmies, showtaiteilija ollut turistikohteissa ja sitten tullut Amerikkaan tekemään muutama elokuvan sitten. Ja tosiaan 2018 tehtiin Death Kiss ja se oli sen toinen elokuva. Toinen, kyllä. Joo, toinen elokuva, ja nythän se on tehnyt sitten yhteensä 12 elokuvaa tätä nauhoittaessa. En tiedä, että edellinen elokuva oli 2021 vissi, että niin, siis mahtaako se, mies olla enää aktiivinen sitten? Paha mennä sanomaan, että ovatko sitten pandemian vuodet antaneet jotakin muuta tehtävää, mutta hyvin lyhyessä ajassa teki hyvin ison määrän tämmöisiä pieniä halpiksia ja ratsastaa nimenomaan vain ja ainoastaan tällä ulkonäöllään, ja Robert Kovacs-nimi hän taittui sitten hyvin nopeasti juuri tähän Robert Bronzy taiteilijanimeen. Bronzy. Bronzy, mistä hän ikinä olisikaan tämä nimi keksitty. En kyllä yhtään Paha veikata, hei. Mutta tämä oli ainakin mulle ensin purasu siis tähän Robert Bronzyin tuotantoon, ja varmaan sullekin. Sama. Tästä on puhuttu aika monta kertaa näissä piireissä ja kavereiden keskuudessa ja tällä viisi, ja hirveän moni näitä ei käsittääkseni ole vaivautunut ihan katsomaan asti, mutta nytpä sitten. Ymmärtääkseni Ruotsissa on julkaistu joku semmoinen DVD-boksi, missä on muun muassa tämä elokuva ja sitten kolme muuta Robert Bronzy-elokuvaa. Tietääkseni niissä se on saatavilla CD-onnista ja niissä on suomenkielisikin tekstit niille, jotka nyt innostuvat tästä Death Kissistä. Mutta mennään nyt itse asiaan, eli Death Kiss, jonka on ohjannut semmoinen kuin René Perez. En tiedä hänestä mitään. Tiedän tasan tarkkaan sen, että hän on ohjannut, käsikirjoittanut, kuvannut ja tehnyt musiikit tähän elokuvaan. Ja hyvin vahva epäilys, että hän on saattanut myös tuottaa, koska kreditoitu ketään yksittäistä tuottajaa ei ollut. Mutta tämä elokuva siis kertoo hyvin yksinkertaisesti siitä, että jossain nimeltä mainitsen tuossa USA-laisessa kaupungissa on tämmöinen vigilante-kostaja sitten, se käy ampumassa kaiken näköisiä rosmoja sitten veren huolaasti roiskuessa, ja sitten tämä vähän saa lisäväriä tämä juoni siitä, että täällä on jossain maaseudulla sitten asuu tämmöinen muija, mä en muista sen nimeä tuossa, mutta joku muija, ja hänellä on tämmöinen tytär, joka on rampautunut sitten, ja sitten tämä meidän Death Kiss, eli Robert Bronzy, sitten lähettelee kirjekuoressa rahaa tälle yksinhuoltaja äitille ja hänen tyttärelleen sitten. Näin. Ja jossakin vaiheessa tietysti herää näitä kysymyksiä, että miksi näin ja näin päin pois. Ja yllätys, sieltähän paljastuu sitten pieni yhtymäkohta heidän historiassaan, että missä kohtaa heidän tiensä ovat ristenneet sitten vähän niin kuin vahingossa. Ja tosiaan tämä on aika pitkälti hyvin yhdentekevä tämä sivujuonne. Se on ihan vaan se, että pitää saada joku draama mukaan tähän tarinaan, että se ei ole pelkästään vaan Charles Bronsonin näköinen ihminen tappaa punkkareita kadulla meininkiä ja näin päin poissiinsa. Ja tähänhän on saatu myös sitten pieneen sivuosaan, millä liene kahdella markalla ja viskipullolla, eräskin Daniel Baldwin sitten näyttelemään tällaista hyvin maga-henkistä, hyvin oikeistolaisajatteleva tyylistä radiojuontajaa, joka sitten tosiaan meuhkaa aina välillä radiolähetyksissä siitä, että mitenkä
poliisit sulkevat silmänsä oikeilta rikoksilta ja sitten kumminkin keskittyvät kaiken huomionsa sakottamaan ihmisiä kadulla ja pidättämään vaimon hakkaajia, koska heillä on avioliittoriitoja tai jotain tämmöistä logiikkaa. Se on huono asia. Se on ilmeisesti huono asia, koska hei, yleensähän ne sopivat välissä seuraavana aamuna. Ja, okay. Mutta se, varmaan se pointti on siinä, että hän on turhautunut siihen, että poliisi on voimaton tämän rikollisaallon edessä. Ja mun mielestä Daniel Balvin nähdään tässä kolmessa eri kohtauksessa. Epäilemättä tämän miehen setit on kuvattu niin kuin ehkä yhdessä iltapäivässä. Hyvin suurella todennäköisyydellä, joo. Ja tämä oli nimeltään Justice Radio, missä se pitää sitten tätä radio-ohjelmaansa, mikä lietsoo just vihaa tämmöistä niin kuin rikollista elementtiä vastaan sitten kyllä. Ja hyvinkin tässä tulee mielenkiintoinen pointti, mitä mä oon siinä ainakin toivonut, että se on vähän enemmän fleshed out. Eli käy ilmi, että tämä Death Kiss sitten niin kuin ilmeisesti jossain määrin tuntee tämän radio DJ sitten ja käy niin kuin kysymässä sieltä, että onko mitään vinkkejä. Siis ilmeisesti sinne Justice Radioon ihmiset soittelee niin kuin näitä tämmöisiä, niin kuin, että okei, tämä tyyppi, koska se saa tämän viimeisen niin kuin, tiedätkö, vinkin siitä, kun se lähtee sinne jostain syystä johonkin erämaalle, niin kuin, siis lumiseen vuoristoon lähtee niin kuin tämän yhden jengin perään sitten. Niin, tavallaan siis niin kuin, tässä on mun mielestä idea, että tämä on tämmöinen radio DJ ja sitten tekee yhteistyötä niin kuin Vigilante-porukan tai Vigilante-tyypin kanssa. Mun mielestä tämä olisi ollut itse asiassa aika hyvä idea niin kuin ihan oikeaan Death Wish-elokuvaan. Niin, tai ylipäätään tämmöiseen Vigilante-elokuvaan ihan tälle, että tässä on niin kuin, tässä muun muassa tuossa pienessä elementissä näkee, että kyllä tässä leffassa on ollut jotakin niin kuin tämmöisiä pieniä, ihan oikeasti järkeviä ajatuksiakin siellä taustalla ja tälle, että esimerkiksi Gore-tehosteet on isolta osin praktikaaleja, niitä on vähän fleshattu totta kai digitaalisena ja tälleen, mutta siitä näkee, että kyllä siellä vanha Findie-elokuista tuttu vilssipumppu on ollut kyllä käytössä. Ja joo, siis verta tosiaan roiskuu niin kuin sillä lailla litrakaupalla aina, kun ammutaan. Ja siis mä en oikein tiedä. No joo, se on varmasti René Peretsin tyyli, mutta niin kuin, sopiiko se sitten niin kuin tähän niin kuin, tämä pyrkii kuitenkin ehkä olemaan tämmöinen realistinen elokuva, niin sitten jos mennään tämmöiseen niin kuin, tiedätkö sä, tämmöiseen niin kuin Peter Jackson veriroiskeiseen, niin no joo. Joo, ja siis sitten tästä päästään oivana aasisiltana juuri tähän, että yksi suurimmista synneistähän tässä elokuvassa on se, että tämä on tämä ei tiedä itsekään, että mitä se haluaa olla. Että ilmiselvästi nyt ollaan niin kuin silleen kumminkin Death Wish-territorialla aika vahvasti. Ja jos me mietitään tälleen niin kuin nopeasti, niin meillä on periaatteessa kolmenlaisia Death Wish-elokuvia. Meillä on se ensimmäinen, mikä on ihan perus tämmöinen synkkä Sleaze-vigilante-elokuva 70-luvulta ja tälleen, jota kakkonenkin jatkaa samaa teemaa. Sitten meillä on kolmosen tämä ihan niin kuin, että mennään batshit crazyksi siihen hommaan ja sekoillaan kuin mielitautiset, jota sitten tuon verran ehkä nelonenkin tosiaan vielä jatkaa sitä juonta tai sitä samaa tyyliä eteenpäin. Ja sitten meillä on vitonen, joka on semmoinen no aika niin kuin yhdentekevä tyyliltänsä ja tälleensä. Niin kaikista näistä kolmesta vaihtoehdosta, niin nimenomaan se vitonen on nyt ehkä lähimpänä tätä samaa tyylin lähestymiskohtaa kuin tämä, että tässä ei oikein ei mennä sinne vakavan elokuvan ja vakavan draaman puolelle. Tässä ei mennä todellakaan ihan sinne niin kuin Balls to the Wall-sekoilun puolelle, mutta sitten molemmista on vähän niin kuin elementtejä siellä sun täällä. Ja jotenkin musta tuntuu vähän siltä, että niinku vaikka tässä on yritystä, tämä René Pérez, niin ei välttämättä kauhean kokenut filmin tekijä kyllä. Siis se on niinku nähnyt varmaan paljon filmejä ja se haluaa imitoida niitä. Tämä on tehty justiin sellainen vähän niin kuin student-filmin näköinen. Siis valaistus on just sen näköinen, että joku on valaissut ne. Kuvaus on just sen näköistä, että okei, joku käyttää just sitä semmoisia automaattifokustoimintoja kyllä tällä. Ja siis niinku se tarinan kerrotus, niin vailla mitään tunnelmaa ja niinku siis semmoista niin kuin kohtauksia pitkitetty ihan ei mitään jännitettä ei yhtään missä. Toimintakohtaukset tosiaan niin kuin on pitkitetty ja aina koomisuuteen asti. Kyllä, ja siis ylipäätään jopa niin kuin perusdraamakohtauksia, missä on ihan vaan normaalia dialogia, niin niissä ei ole minkäänlaista dynamiikkaa, mutta niitä on pitkitetty kaiken maailman hidastuksilla ja muilla tämmöisillä, että
väkipakolla saadaan se, mitä me katsottiin, tunti 2-5 aikaiseksi plus 3-4 minuuttia lopputekstejä, mitkä minäkin menee sitten. Joo, aivan. Filmihän loppuu periaatteessa 85 minuutin kohdalla, mutta se mietitään, että hetkinen, tämä kestää vielä 3 minuuttia. Se lopputeksti tosiaan menee, scrollaa niin kuin sillä etanan vauhdilla ylöspäin, että niin kuin hohoja, hohoja. Se on vähän joo. Ja sanotaan nyt näin, että lopputeksteissä ei ole ainakaan niin paljon sisältöä, että se pituus olisi oikeutettu niissä. No ei me kyllä toisaalta niin katsottu niitä. Niin, no ei ainakaan loppuun asti. Mutta joo, no siis jos tähän nyt ansioita pitää sanoa, niin siis mun mielestä musiikki oli ihan hyvä. Mä en tiedä, oliko se sopivaa, mutta siis musa oli sellaista sydämeininkiä, mistä yleensä tykkää, mutta niinku, sopiko se tähän filmiin? Ja se oli se vähän sellaista niinku diskojytääkin, sellaista niinku välillä. Niinku, joo. Mutta jos sä menet Deathwishia tehdä, niin ei se silloin ehkä ole. Ei oikein. Se taas kerran se menee sen niinku tyylikuurouden niinku piikkiin siinä suhteessa, että ei oikein ihan täysin ei tiedosteta, että mitä nyt ollaan tekemässä ja tälleensä. Ja sen verran on tietysti sanottava, että kun mennään tämmöiseen Deathwish-rippoffi-meininkiin, niin ihan pieni hatunnosto siitä, että siellä on puvustuksessa oikeasti nähty vaivaa sen suhteen, että meillä on yksi puku, joka on ihan suoraan Deathwish 1:stä, meillä on yksi puku, joka on ihan suoraan Deathwish 2:stä. Ja puhutaan nyt bronzin asusteesta. Niin, nimenomaan. Ja sitten sekin muuten se, että se viimeinen pää badass, mitä niin kuin näytettiin alussa parissa kohtauksessa, sitten se taas niin kuin katoo tunniksi ehkä vajaa. Ja sitten se lopussa taas on, ja ilmeisesti se on sitten joku niin kuin tosi merkittävä tyyppi, mutta sillä ei ikinä niin kuin ole mitään persoonallisuutta. Se ei ole mitenkään niin kuin persoonallinen henkilö, eikä muuten ole tämä bronsikaan. Niin kuin me ei tiedetä, mikä sitä ajaa. Niin kuin. Siis, vaan, siis me tiedetään sen verran, että okei, tämä on Death Kiss, eli tämä muistuttaa Death Wishia, ja tämä näyttelijä muistuttaa Charles Bronsonia, joten katsojana meidän pitää tietää se, että okei, tämä on Vigilante, tämä on Mr. Vigilante, että niin kuin, sillä ei ole minkäännäköistä motiivia mihinkään kohtaan. Niin se on ihan niin. Vaan, että no, elokuvan tekijät luottaa täysin siihen, että kyllä sä oot varmaan nähnyt Deathwishit. Sä tiedät tasan tarkkaan, mistä niissä on kyse. Saman tien leffa alkaa sillä, että Bronsonin näköinen kaveri tappaa punkkareita. Mutta niin kuin, suurin ansio tälle elokuvalle mun mielestä on ehdottomasti tämä päähenkilö. Niin kuin, hämmästyttävä niin kuin yhdennäköisyys kyllä välillä Charles Bronsonin. Ja välillä, siis, välillä se näyttää siltä, että se on sellainen AI:n tulkinta. Niin kuin, AI:n tulkinta siltä, että miltä Bronson näyttää. Tein mulle kuva Bronson aseen kanssa ja tuli palaa takana ja tee sitä kuvaa. Ja Okei, sinne päin. Tarpeeksi lähelle. Ja siis asia ei yhtään auta se, että Robert Kovacs Bronzi on tosiaan, hän on siis unkarilaista syntyperää ja syntynyt mitä 56 se oli vai, että ikää jonkin verran herralla on, niin hänethän on siis täysin dupattu tähän elokuvaan jonkun selkeästi nuoremman ja äidinkielenään englantia puhuvan ihmisen toimesta. Ja no siis vaikea sanoa. Mä en tiedä, miltä se ääni oikeasti kuulostaa. Vaikea sanoa, mutta kyllä se siltä kuulostaa, että se olisi jonkun toisen ääni. Kyllä, ja siis sen näkee muutamastakin kohtaa, että se tosiaan huulet liikkuu tuon verran, mutta ääni tulee sitten niin kuin tällä volyymilla. Että ei ole ehkä ihan lokaatiossa äänitetty. Mitäs iskikö suhun nyt semmonen Robert Bronzi-kärpän, että pitääkö sun nähdä näitä muitakin herran elokuvia sitten? No sanotaan näinpä, että en minä kuppiin sylje, jos vastaan tulee, mutta en mä nyt ehkä välttämättä lähtisi ihan heti ensimmäisenä Amazonista näitä kaikkia hommaamaankaan, että no tämähän on, se on tasan tarkkaan sitä, mitä niinku voisi odottaakin, että sekä hyvässä että pahassa. Tähän muuten tämä Death Kiss tuli katsoja Henkmeisterin lahjoituksena, että siitä Henkmeisterille sitten taas jälleen kerran kiitoksia tästäkin hienosta elämyksestä. Voi pojat. En mä voi sanoa, että muhun bronsikärpänen iski kyllä, että niinku mielestäni, no siis mä en tiedä, onko sillä muita vastaavia, mutta niinku tämä yhdistetty tähän nimeen ja sen naama, niin mä veikkaan, että tämä on varmaan se, niinku se ultimate bronsielämys. Tietysti voin olla väärässä. Siellä varmasti se on joku iso bronzi-fani, niin kirjoita ihmeessä kenttään, että onko jotain muita, mitä absoluuttisesti pitäisi nähdä tältä henkilöltä sitten, tältä Robert Bronzilta, mutta heitetään tähän sitten arvosanat, ennen kuin mennään katsomaan seuraavaa. No, tarvii nyt ehkä vähän olla ilkeä siinä mielessä, että niin kuin hyvänä päivänä 2 tähteä, että kyllä mä sen verran niitä pisteitä annan siitä, että on oikeasti nähty vaivaa näiden efektien ja tämmöisten suhteen, ja
kun näkee sokeotallaankin, että halvalla on tehty, niin on sentään niin kuin siltä vilpitöntä yrittämistä on. Osaamista ei ehkä välttämättä ihan hirveästi, mutta yrittämistä. Että niin kuin, en mä voi ihan niin kuin murska-arvioitakaan sanoa, mutta tosiaan se, että silloin kun tämä on tylsä, niin kyllähän tämä vittu on tylsä. Joo. Että tuota, ja kaksi. Hyvänä päivänä kaksi. Tota, mä ehkä sanon semmoisen kommentin, että siis tavallaan oli tää tylsä ja oli tää huonosti tehty, mutta kyllä tää tavallaan niin kuin jossain määrin myös viihdytti. Siis sillä ihan niin kuin, kun sitä katsoo, siis sillä niin kuin justiin Bronson pastis sinä ja tällään, niin ja siis se just, että ii vittu, sä pystyt niin kuin arvaan, mitä seuraavaksi tapahtuu. Joo. Sä sanoit sen jutun, että olispa tässä niin. Ja niin, että se vetää sitä turpaan, sitä huumemuulia. Lentokentällä on huumemuuli, joka kärsii vatsakivuista, koska sillä on vatsalaukko täynnä huumeita. Ja Bronsi tulee paikan päälle ja vetää sitä pari kertaa niin suoraan kituusiin. Ja sitten rupeaa oksentamaan sitä kokainia niin siellä. Ja tämä niin kuin heittää vitsin, että olisipa hauska. Niin. Aha, niin, kyllä se näin on. Ja mä arvasin sen, että olisipa siistiä, että jos Daniel Baldwinin tämä DJ, ne just jotenkin tuntis toisensa sitä. Ja sieltähän se tuli ovesta, että onko tullut mitään vinkkejä tyyliin tälle. Mutta keikkaa ei. Mutta siis ei millään, mä en millään pysty kyllä meneen enempää kuin kahteen tähteen. Joo. Siis niin kuin, ja en mä usko, että tätä tarvii ikinä enää uudestaan kyllä katsoa. Että eiköhän se kerta riittänyt kyllä. Eikö se kerta 10 vuoteen nyt vähintään riitä? Joo, tämä oli mielenkiintoinen kerta. Mutta niin kuin, olkoon se yksi kerta vaan sitten. Olkoon se. Mutta sitten toista kertaa elämässäni katselen tämän seuraavan elokuvan, ja Jere ei sit varmaan olekaan sitä nähnyt. Tämä tämmönen elokuva, eli turkkilainen Death Wish, eli toisaalta nimeltään Selat. The Executioner. Pääosissa suuri filmitähti Serdar Gökhan. Mennään katsomaan. Mennään katsomaan. Selat! Selat! Kyllä, sitten katselimme Selat, The Executioner-elokuvan, eli vuodelta 1975, eli heti tuoreeltaan tehty Death Wishin jälkeen, ja kyseessähän siis on elokuva, joka paremmin tunnetaan sitten ulkomailla, Turkin ulkopuolella sitten nimellä turkkilainen Death Wish, kyllä. Turkish Death Wish. Turkish Death Wish, ja ei se niinku mitenkään tuulesta temmattua ole nimittäin. Kyllä tämä aika lailla beat by beat on Death Wish, ensimmäinen Death Wish, ja voipa. Joo, siis tämä menee ihan niinku, siis ihan kohtaukselta menee tota, aina muutamin pienin poikkeuksin kyllä. Vähän on tiivistetty tahtia. Joo. Ja tälleensä, että niinku, tää, mitä oli tunti 20 pitkä vai mitä. Eli vähän reilu. Hyvinkin vikkelästi liikkuva, ja itse varsinainen Death Wish-tarinahan tässä niin kuin loppuu aika lailla siinä niin kuin tunti 5 minuutin kohdalla. Ja sen jälkeen tulee loppukliimaksi, mikä tota on sitten ihan orkkiskamaa. Orkkiskamaa, kyllä. Joo, eli tosiaan tämä arkkitehti nimeltä Ohranblot. Niin, hänen tota noin, vaimo ja sitten sisko raiskataan, eli ei ole tytär. Eli raiskataan ja vaimo kuolee, ja sitten tota sisko jää tällään katatoniseen tilaan, ja myöhemmin sisko sitten päättää omat päivänsä sitten tällä. Että vähän tavallaan ennakoidaan myös tätä Death Wish 2 tota, tai tyttären siskon kautta, mitä ikinä onkaan, niin kohtaloa siinä. Ja sitten muuten sitten se menee hakeen aseen sieltä, tai ottaa kolikot, hakkaa ensin yhden äijän, ja sitten menee tekee arkkitehtiduunia sinne johonkin maaseudelle ja saa aseen sieltä lahjaksi, ja sitten se alkaakin ampua. Niin, sitten on aseen, nyt voi mennä ammuskelemaan, ei sen kummosempaa niin kuin syvällisyyttä tai hahmotutkielmaa tai mitä. Hänellä on ase, hän tappaa, that's it. Joo, ja tämmönen ehkä ero tässä on, että tässä ei ole mitenkään tylsistetty katsojaa silleen, että niinku tämä arkkitehti olisi jotenkin niinku, tiedätkö, pasifisti alussa, vaan se on niinku heti tehdään selväksi, että se tulee lomalta, että säätän taas, mä luen lehteen, niin säätän tää on taas kidnappattu ja raiskattu täällä. Että niinku, niin se on. Vittu mikä meininki, joo, ekalla viikolla tapettiin 5 ihmistä, seuraavalla 7 ihmistä. Niin. Joo, se, tässä ei ole niinku mitään transitio siihen, että niinku siitä tulisi niinku, tai mitään niinku moraalista ongelmaa ottaen kanssa, että niinku lähtee ammuskelemaan, vaan niinku, okei, antaa mennä vaan sitten. Siis ainoa moraalinen ongelma tässä on se, että tota tosiaan sen verran on alkuperäistä katsottu, että tota siinä oli tämä, että isi on kuollut metsästysonnettomuudessa, ja sen takia
Paul Kersistä tuli pasifisti. Niin. No tässä nyt oli se, että hän vaan vihaa aseita, mutta niin. No eipä se paljon tunnut hidastavan. Ei. Ja se oli hauska vielä, poliisit sanoi, että hänen isänsä oli kuuluisa metsästä. se on niin kuuluisa metsästä, että poliisit heti tiesi, että aah niin on, toi on sen poika, joka kuoli metsästysonnettomuudessa. Mitenkä niin mutkia vähän on. Jotta joo, ei. Ja sitten totana, niin se, mitä tästä on ehkä jätetty pois, että tämmöistä moraalista pohdiskelua, niin on korvattu sitten enemmällä actionilla. Että kyllä. Kyllähän tässä huomattavasti korkeampi body countti on. Että. On joo, että siis kuten sanottu, niin sille kohtauksittain menee periaatteessa niin kuin beat by beat siinä suhteessa, että niin kuin ihan samalla tavalla tulee yhtä monta tämmöistä katunilkkien tappamiskohtausta, mutta kun niitä nilkkejä on vähän enemmän. Vähän enemmän, joo. Ja yksikään ei pääse elossa karkuun, vaan ne kaikki ammutaan surutta ja kyllä. Näin päin pois. Ja ylipäätään tämä, että tässä näkyy oikeastaan se niinku turkkilaisen exploitaatioelokuvan, tai rip-off-elokuvan hieno puoli siinä suhteessa, että ne niin kuin näkee, että okei, nyt on tämmöinen elokuva, vaikka nyt Dead Wish, että tämähän menestyy maailmalla, eli että okei, tehdään siitä rip-offi. Niin sitten ne on kattoneet sen elokuvan niin monta kertaa, että jos me vaan apinoidaan nämä kohtaukset, niin sittenhän mekin saadaan totta kai menestyselokuva, koska jos sä kopioit menestyksen yksityiskohtaisesti, niin sittenhän se on sullakin menestys käsissä. Totta kai. Mutta yksityiskohdat saattaa ehkä vähän jäädä siinä vaiheessa pikkasen vähemmälle huomiolle. Juu! Tämmöistä niin kuin rhyme or reason -meininkiä, niin sitä välillä on ja välillä ei niin. Joo, eli tämän elokuvan tämä Paul Kersi on kyllä hyvin yksiulotteinen hahmo, että näin se on mies, joka haluaa tappaa. Se mies, joka haluaa kostaa, ja se kostaa näin, että se menee tappaa random punkseja kadulla, ja niitä löytyy, löytyy heti, kun kävelee kadulla, niin heti löytyy joku lapsen raiskari oli se yksi, ja sitten ensimmäinen tyyppi, niin. Se ampuu, on siis, se vaan kävelee kadulla ja näkee, kun joku pedofiili juoksee lapsen perään. Niin, ja sitten ampuu. Me sitten mietittiin siinä, että niinku, oliko se varmasti niinku pedofiili, jos se oli vaan niinku sen isä, tai että hei, poika on karannut, auta, niinku, herra Jumala, auttakaa. Se ampuu heti. Henki pois. Joo, ei. Hyvä, juuri kävi, että poliisi sitten kertoo meille, että kyllä hän oli tunnettu murhamies. niistä. Huumekauppa. Niin, siis kaikki nämä on aina jotenkin sekäntänyt huumekauppaan ja raiskauksiin. Kyllä, huumekauppaan, raiskauksiin, pahoinpitelyihin, salakuljettamiseen, ihan kaikki. Joo, siis meinaan. Come on, eikö? Siis toi Istanbul tohon aikaan oli kyllä selvästi, jos tätä elokuvaa on uskominen, todella vaarallinen paikka kyllä. Kyllä, näinpä, että mulla ei ole epäilyksiä siitä, etteikö Istanbul 70-luvulla, se on saattanut olla vähän vaikeahko paikka elää ja mellastaa, mutta että näin rajumesta, niin huhuh. Mutta sitten tietysti on pakko mainita tämä viimeinen niin 20 minuuttia, about 15-20 minuuttia, joka siis niin kuin säveltää ihan omaa. Eli meillä on ihan samanlainen tämä porrasammuskelu, mikä on sitten tämän alkuperäisen Death Wishin se viimeinen kohtaus, mikä johtaa siihen taka-ajoon, mikä päättyy sen tehtaalle. Mutta tässä tämä Paul Kersi niittää ne kaikki siihen portaisiin. Ja sitten sattumalta, se sitä osuu luoti jalkaan, sattumalta se menee johonkin random taloon, missä sattumalta tulee tämä yksi ilotyttö, jolle on annettu lahjaksi sama medaljonki, minkä nämä raiskaajat pölli sieltä hänen perheensä kodista, kun tämä järkyttävä rikos tapahtui elokuvan alussa, että how convenient, uskomaton sattuma, mutta tämä on nimenomaan juuri näitä vähän näitä eroavaisuuksia siinä, että kun alkuperäisessä elokuvassa tosiaan pahan tekijät pääsevät karkuun ja siitä tulee nimenomaan yksi syvällisyys siinä elokuvassa, että kun hän ei pääse henkilökohtaisesti kostamaan, niin hän kostaa sitten nimenomaan kaikille muille pahan tekijöille. Paskan marja, tässä tämä on lopussa tämä pahisjengi löytyy tämmöisen hyvinkin onnekkaan sattuman kautta, ja sen jälkeen muuten sitten viritelläänkin taas. Vielä sekin, että kun se löytää sen medaljongin tämän naisen, niin siis niin kun tämä ei ole mikään, tiedätkö, ritari valkeassa sotisovassa, vaan niin kun, siis ihan kunnolla piekseensä, ja vie sillä lailla tätä hakkaa naamaa lattiaan. Niin kun, siis tämä on elokuvan sankari. Okei, sitten se saa niin kun selville nämä kolmen jätkän
tiedot, missä nämä voi löytyä nämä tyypit. Ja siinä hyvin, no, mä nautin sitä, kuinka nopea temponen se on. Niin kun, ei mitään tunnelman luota, se vaan saapuu paikalle, alkaa vetelään turpa. Se tietää, mistä ne jatkat löytyy ja se ei muuta kuin saman tien mestoille ja sitten hakataan ne ensityöksiä ja sitten vähän kidutetaan. Joo. Sitten lopuksi tapetaan ne semmoiselle jollakin hyvin flamboyant meiningille. Se on vaan vähän harmi, ne on mun mielestä väärässä järjestyksessä ne tapot siinä, että se, se niin kuin periaatteessa se leimein on ehkä siinä niin kuin viimeinen. Vähän se joo. Että yhdessä kärventää tiedätkö, sähköllä ja yhdessä ampuu ensin polvi ja heittää ikkunasta alas. Ja siis se yhdessä vaan polttaa siellä jossain ihme, mikä tiili, joku muurausuuni tai joku semmoinen. Joku tämmöinen uuni. Niin. Se vähän semmoinen krematoriohenkinen. Niin, me ei oikein tiedä, että mikä se, mutta me ei olla tiilirakentajia 70-luvun Istanbulissa, joten tämä on varmaan ihan niin kuin juttu siellä. Se, mutta se voi olla, että siellä on tämmöinen täysin niin kuin polttamiselle erikoistunut huone ollut. Mut, siis, ja siis nämä kaikki pahikset, niin ne on just semmoisia tyyppejä. Siis ne on niin karikatyyrejä. Kaikki nauraa paskasta. Karikatyyri on niin kuin se understatement. Se on niin yliampuvia niin, sarjakuvahahmoja kuin olla ja ilkeitä paljon. Raiskareita. Niin kuin Allu Tuppuraisen rölli olisi niin kuin vedetty. Joo, niissä ei ole minkäännäköistä niin kuin inhimillisyyttä, vaan siis ne on suoraan sarjakuvasta. Kyllä, ja siis se, miten nämä esitellään nämä hahmot, nämä pahikset elokuvan alussa, niin se on kanssa niin kuin ihan omaa luokkaansa, että ne ensin vetää ihan helvetin lihavat bluntit tosiaan, ja sen jälkeen lähtee terrorisoimaan porukkaa kadulle. Se on niin kuin ensimmäinen kävelee mummeli, jolla on iso kaali mukana. Pöllii sen kaali ja piinaa sitä muoria. Joo. Joo, siis nämä on ihan... Joo, ja siis nämä on niin periaatteessa vasta ne pääpahikset, mutta siis kaikki, ketä tämä kersey kohtaa tässä elokuvassa, ne on kaikki ihan yhtä hulluja. Ihan niin siis ihan täysin out there, ihan siis ihan laitoskamaa kaikki mahdollisiin. Ai. Kyllä joo, siis jos tämä yhtään kuulosti hauskalta, mitä me selitetään, niin mä kyllä voin luvata, että tämä oli hauska elokuva on, kyllä. On, siis tässä on nämä turkkilaiset eksploitaatioelokuvat, nämä on, kun näistä ei ole oikein mitään semmoista kunnollista databasea niin, olemassa, oikein. Niin näiden kanssa saa olla vähän silleen, niin kuin, voisiko sanoa, että pitkäpiimäinen, että ne oikeastaan löytyy ne helmet vaan katsomalla ja kertomalla sit eteenpäin. Mm. Tämä on yksi niistä helmistä. Kannattaa laittaa ylös, että jos haluaa tämmöistä sekopääkamaa katsoa, niin silloin tämä ei ainakaan kylmäksi. Joo, ja tämähän on mun tietääkseni ainoa NS-virallinen julkaisu. Siis tämäkin on bootlegi, mutta Onar Films, eli kreikkalainen lafka, tämmöinen bootlegi lafka, niin niiden suoraan VHS:ltä ripattu tämmöinen aika huonolaatuinen DVD. Tässä mulla lukee, mä oon joskus pienestä leffakaupasta ostettu, tää on niinku 500 rajoitettu kappale erä ja 427 lukee numero tässä. Että siis voi olla kyllä vaikea löytää, mutta kyllähän tietysti niitä sitten saa ehkä tuutista ladattua alas sitten, jos tietää oikeat kanavat. Sepä juuri, että jos vaan oikean kanavan tietää, niin kyllähän näitä löytyy ja tälleen. Tämä on harvinainen siinä mielessä näistä turkkieksploitaatiosta. Tässä ei ainakaan niinku ollut tunnistettavaa pöllittyä musiikkia. Mm, totta, niin joo. Tosiaan, yleensähän näissä on, niin kuin Vossikaani katsottiin Rambo-jaksossa, niin sitä viljellään sitä Rambon tunnaria hyvinkin raskaalla kädellä sinne, ilman mitään pelkoa tekijäoikeuksista ja tämmöisistä, niin tässä oli... Helvetin hyvä se teema. Se, kun se alkaa se musiikki, se tietää, kohta tapahtuu. Kohta lähtee. Joku lähtee. Ja siis sitähän tässä oli, mitä ei alkuperäisessä Death Wishissä ole Paul Kersel. Tässä tällä Orhanilla on oma tunnari. Kyllä, tosiaan, kyllä. Aina kyllä. Se lähtee soimaan, niin seuraavaksi sä tiedät, että kohta muuten joku kuoli. Joo, kyllä. Tämä niin kuin monellakin tasolla voi olla sanoa, että tämä on parempi kuin ensimmäinen. Koska tässä oli enemmän actionia ja tässä saatiin tekijät kiinni. Ja oli oma teemamusiikki ja kaikki löytyi kuule perke. Niin, ja muuten ei olisi kyllä Charles Bronson ikinä pystynyt siihen, mitä tämä Serdar Gökhan tekee siinä yhdessä kohtaa, kun se jätkä lentää portaat alas. Se hyppää jumalauta sellainen pää edellä sieltä portaita. Tiikeri loikalla hyökkää sen kimppuun, niin kuin saakeli Bronson ei olisi kyllä tehnyt niin ikinä, että niin kuin huh. Ai. Aikamoinen elokuva kyllä. Että kovaa kamaa. Erittäin. Kamaa.
Erittäin kovaa kamaa kyllä, että jos löydät, niin kannattaa se kyllä ehdottomasti katsoa. Mitenkähän tämän, mä en tiedä, voiko tätä mitenkään järjellisesti arvosanalla arvostaa siis kyllä. Sehän on aina se, että nämä pitää arvostella nimenomaan tälleen viihtyvyysroska-aspektilta, niin. Että siinä suhteessa mä annan tälle 4 tähteä. Joo. Sillä, että tosiaan tämä on aivan äärimmäisen viihdyttävä ja huutonauru hauska paikoja. Varsinkin jos tykkää Death Wishista, niin tämä on oikeasti todella miellyttävä tämmöinen loppukevennys. Niin, ja vähän niin kuin bongata sieltä, että okei, ai tämä on nyt tämä kohtaus, tämä on nyt tämä kohtaus. Hetkinen, tämä on semmoinen kohtaus, mitä ei ole. Juurikin näin. Ja siis 4 tähteä ihan sillä, että tämä ei ole ihan niin bad shit crazy kuin joku Vashikaan, joo. Vittu alusta loppuun asti silleen turpoahdettua kamaa, mutta silti. Ehdottomasti sieltä turkilaisten parhaasta päädystä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että Vashikaan mun mielestä on 5 tähden filmi. Se on, niin kuin, se on kovaa tavaraa, eli siis turkkilainen Rambo. Tai no niitä on 2 turkkilaista Ramboa, mutta toinen on se Vashikaan. Niin. Mutta niin kuin, kyllä mä sanon samaa mieltä, että 4 tähden kyllä ehdottomasti niin kuin vahva viihdytysarvo. Tietysti, jos sä et ole roska-elokuvan ystävä, tää on ihan varmasti 0 tähteä kyllä. Juuri. Että sun pitää katsoa nää sillä niin kuin roska-filmifanin lasien läpi. Kyllä. Joo, ei näitä kannata arvostella niinku oikeita elokuvia, on just ihan ei todellakaan, joo. Eiköhän tässä meillä ole niinku nyt Death Wishit sitten taputeltu, myös nämä tämmöiset 2 kloonia, mitä me haluttiin käsitellä. Siis totta kai näitä on paljon enemmänkin, no, kyllä, mutta... Oltaisiin Death Sentencestäkin voitu puhua niin. Ja tälleen, mutta kumpikaan ei oikein välitä elokuvasta niin. Ja tälleen, plus niin. Sitten se on... Vaikka se nyt perustuu tähän Death Wish 2 kirjaan suoraan, niinkin sanotusti, että Garth Bieldi on siinä ollut vähän niin kuin alkuperäisenä tekijänä siinä tarinassa itsessään, niin mennään tälleen vähän niin kuin Ronsonin linjalla nyt tässä hommissa. Se oli sen 1 pykälän verran ehkä liian ulkona spektristä. Näin me tehdään tällä kertaa. Hei, kiitos täällä jälleen kerran Jere, ja me palaamme sitten ruutuun vähän syksymällä. Halloweenin tiimoilla ehkä on tulossa taas jotain juhlavuosi spessua sitten, että mitä se nyt ikinä onkaan, en tiedä. Että pysyhän kanavalla ja katso tästä seuraava video. Ja totta kai, kuten yleensä, niin paina tykkää ja kommentoi alas, jos sinulle tuli jotain kysyttävää näistä 2 filmistä tai muista Death Wishiin liittyvistä asioista. Me kuittaamme tältä kertaa. Ja kiitoksia ja palataan. Moi.